stressaavalta. Minua revitään joka suuntaan. En saa hetken rauhaa niin kuin kuvasta näkyy. Arjankin mielenterveys on hajallinen. Kohta ehkä syön Aino tossun. Tässä ja nyt. Ihan vaan, koska tuun hulluksi. Maailmassa on myös olemassa Aku Hirviniemi-niminen näyttelijä. Pystyisitkö ihastumaan hänen kaltaiseen mieheen? Mikä oli Aki Louhimies? Aku Hirviniemi. En tunne, minulta on kysytty viime aikoina. Televisiossa viimeksi kysyttiin tämmöisestä kaverista. En tunne, varmaan on joku happari, yhteiskunnan elätti, köyhnäyttelijä, joka vaan kuule. Ai että joku, varmaan on kuulkaa. En tiedä, näyttelijäthän on niin, varmaan joku harha Viettinen. En tiedä, mutta kovin on Disney-henkinen nimi, että hirveän nimen on antaneet. Aku.